Masters 2020! Kala, hyvä kala kiinni. Peittiin näköjään ottaa, niin... Sain pienen tärpi, hyvät pyörteet, paikko sinne ja... Kala! Tervetuloa jälleen suomalaisen kalastusurheilun kiistattoman mediatapahtuman pariin, kun käyntiin polkaistaan Pike Masters 2020 kausi. Tulemme tarjoilemaan teille sykähdyttäviä urheilusuorituksia, mielenkiintoisia persoonia, kiinnostavaa tietoa välineistä ja haukiskenen kehityksestä, viiltävää draamaa sekä tietenkin isoja kaloja. Kisapaikkakunnat ovat tällä kaudella Espoo, Pyhtää ja Porvoo. Pike Mastersissähän on ideana kalastaa 5 mahdollisimman suurta haukea jokaisena kisapäivänä. Kisapäiviä on siis 3. Jokaisena päivänä lasketaan yhteen 5 pisimmän hauen yhteispituus, voittajajoukkue sinä päivänä saa 6 pistettä ja lisäksi päivän pisimmän hauen saanut joukkue saa 1 lisäpisteen. Kilpailuissa on myös Big Five-pisteiden lasku, joka tarkoittaa sitä, että koko kisan 3 päivän pisimmistä kaloista jaetaan vielä lisää pisteitä viimeisen session jälkeen, jolloin jännitys säilyy loppuun asti. Pisteet toisen kalastuspäivän jälkeen ovat tässä. CVC on niukassa johtoasemassa Pyhtääpäivän jälkeen. Porvoon osakilpailun aamupäivän jälkeen he ovat pahasti jäljessä Daivaa, joka lähtee finaalipäivän loppuhuipennukseen piikkipaikalta. 4. on Garmin, joka olisi tällä hetkellä saamassa tärkeän lisäpisteen päivän isoimmalla 98 senttimetrisellä kalalla. Kisa on kuitenkin kesken ja se piste voidaan Garminilta vielä riistää. Kisassa jaetaan pisteitä myös 5 suurimman kalan osalta. Abun strategia näyttää purevan ja he ovat tällä hetkellä kiinni 6 Big Five-pisteessä. Tämä tarkoittaa sitä, että Abu voi nousta häntäpäästä kärkeen ja jopa kilpailun voittoon 2 metrin tuntumassa olevalla kalalla. Myös Gatorin tilanne on Big Fiven pisteiden osalta hyvä. Sen sijaan finaalipäivän alkua varjostaa heillä todella heikko tulos. Kortilla on vain 1 97 senttimetrinen hauki ja heidän tulisi pikimmiten saada 4 kalaa lisää. Finaalipäivän alku sujui Rapalalta mallikkaasti ja heillä on hyvät saumat voittaa päivä, mutta Big Five-tilanne näyttää heikolta. Kokonaiskilpailun osalta he lähtevät finaaliin altavastaajana. Vaikka Espoo sujui heiltä hyvin, strateginen virhe kalapaikkojen valinnassa kostautui Pyhtääpäivän aikana ja he jäivät silloin viimeiseksi. Rapalan pitäisi panostaa kilpailun viimeiset tunnit pelkästään suurhaukeen. Heidän pitäisi saada vähintään 2 kalaa, joista toisen tulisi olla suurempi kuin Abun Espoosta saama 109-senttinen kala. Tästä kutkuttavan jännittävästä tilanteesta lähdetään kisan viimeiselle 4 tunnille. Tervetuloa kutosjaksoon seuraamaan Team Garminin kalastamista. Aika hyvin on mennyt. Ja tässä on nyt iso kala selvästi aktivoitumassa vielä enemmän, jos tää tuuli nyt vielä pikkasen tästä yltyy.
Tässä on saumat vaikka päästä sinne 5 metriä asti 5 kalalla. Jouduin tulee tänään yksin kalaan. Joukkuekaveri on sairaalassa ollut. Hauen hammas asunut peukaloon tuossa muutama päivä sitten. Tulehtunut koko käsi. Nyt mä hoidan nämä kisat loppuun sit yksin. Et kaikki vehkeet on kisakaverin veneessä. Kisakaveri tosiaan siellä sairaalassa ja vene on Kouvolassa. Tää oli reiluja kilpakumppaneita. Sain sitten heiltä paravapoja, jotain muutama uistime, pari boosterirkkiä. Näin mennään. Ei auta valittaa. Daiva on ajanut samaan paikkaan, jossa oli aamupäivällä aikaisemmin. Tämä on aika riskiveto, koska niin moni aktiivinen kala käytettiin jo veneessä tässä spotissa. Eli nyt on vahvaa isonkalaruohoa, eli IKH:ta, isonkalan heinää alla ja tekitään tällainen plus 80 haukien kaisla. Tässä on 1,1 kilometriä niin kuin työmaata. Myös CVC palasi takaisin Ottilahdelle, jossa pääsi painimaan heti iltapäivän ensimmäisen kalan kanssa. Siinä onkin nyt sitten vähän temppuilemista. Joo, kivasti hinkkaa tonne kiveen. No niin, nyt se lähti sieltä sentään. Kyllä se parantaa. Parantaa se. 7-8. Eli 7-8, tämmönen vähän tanakampi, pyrstöön asti paksu hauki ihan tonne asti, mutta pituutta ei ollut siinä niin kauheasti, mutta paransi kuitenkin. Mulla seuraa tuo ruoho. Okei. En tiedä, onko parempi. Oli siinä kala vielä, voi se olla. Meillä on se 60. Päästy tänne. On upgrade. On se 70. On. Kannatti ajaa uudestaan. Mahtava. 7. Onks kiinni? 75. Hyvä Ville. Pöllyjerkki. Äänetön jerkki. Kato mikä file. On potrapoikaa. Hei, se on parannus. Jokainen sentti laskee. Se on pirun tärkeät meille. Nyt löytyi vähän jo syövää kalaa. Tultiin tähän tuulen alapuolelle tämmönen saaren kärki, mistä lähtee matalia kasoja tähän ulkopuolelle ja vähän kiviä ja ruohoa. Niin. Joka puolella on kalaa tällä hetkellä. Semmoinen tilanne. Ollaan semmoisessa potissa. Mut mittaa vähän puuttuu. Rapalan veneessä huudellaan haavimiestä paikalle. Nyt on jokainen senttiparannus tärkeä Rapalalle. Tero, ota haavi. Missä sä oot? Ihan käsittämätön juttu. Pikauitolla. Tunsin heitossa, että joksu raksahti ja näin, että riki roikku tuossa jerkissä. Mä ajattelin, että okei, se ei silloin ui niin kuin se pitäisi. Ja mä vaan niin pikakkelasin uistinta nopeasti sieltä sisään, niin pam! Iski kiinni. Ihan hyvän kokoinen. Tähätää hyvän kokoinen kala, että tää niin pikkasen nostaa taas meidän senttimäärää. Tässä on 72 senttiä. Ui, hyvä kautta. Voi olla upgrade. Aivan äkkiä tänne. Äkkiä. Tulee jo. Voi se olla. Yes. Kato, kun paksu kala. Siinä on paksu. 75. Ei auta meidän korttia tällä hetkellä, mutta edelleen toi sidekick shad. Better or? Oh, you are stupid. What the f are you doing? Okay. What did you... Oh, whatever. But I have the net. You drag the fish in the net. Yeah. Or should I jump in and... It's going really well for me, this competition. So, This is like... Gatorilla käy klassinen munaus haavimistilanteessa. I go sit down and have coffee, sir. And if we don't win, I don't care where we come. Well, that's true. Siinä on! Se on upgrade. Yes! Niin kuin mä sanoin, pakotusviehe. Mä en anna niille vaihtoehtoa. Joko ottaa tai ei. Ei seuraile. No joo. Valkoisella sasaa paikilla.
Tuli tällainen mötiskä. Se on 80. Se on tasan 80. Siitä ei saada millään taitettu isompaa, mutta 80 se on. Joo. Joku sillä tuolla vattaskin muuten potkii mua sormille. Se on justiin syönyt. Joo. Toi on Gatori. Eikö oo? En mä näe. Oranssia silloin ainakin. Joo, toi on Gatori. Se menee kato suoraan se ison kalan spotille. Joo, Gatori. Saatiin kilpaileva venejoukko. Gator tuli tosta Lahden suuakosta sisään. Toki lähtee nyt heittämään sitä spottia, mitä me ollaan jo hakattu. Gatorin huono tuuri jatkuu. Abu on tuskin jättänyt paikalle yhtään aktiivista kalaa. Iso, nyt on iso. Melkein pyörryin. Ja järjetön tärppi oli mennyt kalustolle. Ei on tää varmaan 90 huippu. On 90. Tasan 90. Fast. 65. Kala. On upgrade. Ehkä upgrade. On upgrade. Ei ole mikään näppipotilas. Siinä on vähän sarkomatoosia. Joo, sarkomatoosia. 91. 91. Siinä nähdään, että sarkomatoosikala voi olla ihan hyväkuntoinen yksilö. Mut kun katsotte täältä, todella kaunis hyväkuntoinen kala. Siinä on valtava sarkomatoosi tässä kalassa. Se on joku tommonen virus, jota ei oikein tunneta. Eikä tiedetä, että todennäköisesti se saattaa parantua ja tulla ihan... Mikä oli muuten uistin? Skuuppi. 91-senttinen kala justiin X-Rap Scoopilla. Tämmönen kevennetty lusikka. Vähän ääntä siellä. Ja todella eloisa ja hakeva uinti. Melkein kuin jerkissä välillä. Ja tänään on ollut aika kova uisti. Oi. Hieno tärppi. Aika jännä kans, miten tässä keskustassa on niinku vähän kaiken kokoista. Nyt on iso, nyt on iso kala. Nyt on yli metrinen. Nyt on metrikala. Yes. 92. 92 senttinen. Takaisin kasvamaan. Taas olisi tarvittu apua päätöksentekoon kalapaikkojen valinnassa. Janin pitää kuitenkin pärjätä, kun kisakumppani Tomi on pois pelistä. Mä en varmaan se yhden kokonaan väliin ja se on niin kalastettu paikka, mutta sinne 11.1 Lahteen. Ja sitten ehkä vielä takas tänne. Luottaen, että kukaan muu ei tuu tänne kalaa. Mikä kala, näit sä hyppy? Mä en nähnyt ihan kunnollista kokoa, mutta aika massiiviset pintameiningit. Joo, ei mitään käry minkä kokoinen tää. Nyt tarkemmin kun miettii. Täytyy löysää vähän jarrua. Syvältä tullaan. Ui! Se on reilu metrikala. Se voi olla kisa pisin. Ei ehkä ihan, mutta... No niin. Samaan aikaan CVC on noin 10 kilometrin päässä toisella lahdella.
Sillä saa aina tärpinsä. Ihan ylivoimainen laite. Pixarin jälkeen toisiksi paras. CVCltä vaadittaisiin nyt metrin ylityksiä. Yllättäen Garmin on hengittämässä niskaan. Molemmat joukkueet ovat keskittyneet lahtien edustojen kalastamiseen, missä kalojen keskikoko näyttää olevan hyvä. Helteinen sää on ilmeisesti ajanut isommat kalat pois kaislikoista näiden lahtien edustoille. Yes. Hyvä Janne! 87 senttiä. Ja tällä välin Garminin Jani työskentelee metrikalan kanssa ja alkaa kivuta kohti kärkeä isojen kalojen siivittämänä. Oi. On se metri 5. Toi ison mustan kumikala, just aikaisemmin puhunut, että kalastuspaikoissa kannattaa käyttää tummia uistimia. Sitten meni ihan pikimustia lahnoja. Isolla kumilla heti pamahti tärpistä, se heitiin ja otti saman tien. Hyppäsi metri ilmaa tää kala ja hirveät rallit, hyvä taistelu. 9,1 haavin kanssa. 7,8. Gator kalastaa tietämättään edelleen samaa rantaa kuin Abu ja se näkyy kehnona syöntinä. You dropped it again? No, he just came and hit it, just with the mouth closed. Just like boom, just crashed into it. No, he bite. Is he on the back? Yeah, but ever so slightly. Didn't get the hooks at all. You try it. I don't understand. How do I get it up? You are not when you do your slack line. I didn't do a slack line. He didn't take on a stop. So you can't say I did on a slack line. There was no slack on it. Stay the Take it easy. Now it's coming. Yes. Got the mother. Finally. Yeah, but it's a high 70. Yeah, it's 85, I think. 90 close. 88. Alkaako Happy Anglerin mestarijoukkueen Gator menettää otettaan? 70. Näillä kaloilla ei pärjätä ja he tietävät sen itsekin. I think we're standing here. 84. 84. She's crazy, she wants to go. Yeah. 84. No ohi, näiksä? Näin. Siinä oli 94 senttinen hauki Jörkin perässä. Ei ottanut. Oikein vanhat jääkiekkoilijan pakarat niin jännitti. Nyt pitää oikein alkaa tosissaan kalastamaan. Ja hellepäivän ukkonen pyrkii Porvoon saariston ylle. Ilmanpaine muuttuu nopeasti ja valaistus muuttuu myös. Kalat ovat edelleen aktiivisia, mutta daivalla taitaa olla väärä vieheväri olosuhteeseen. Tande tulee sieltä. Onks? Ei. Pieni kala. Ei. Joo. Pieni kala. Se oli eri kala, ihan saletti eri kala. Seka välähdys oli sen näköinen, että se olisi voinut olla. Joo. Tuja irti. Nyt se lyö vaan muun shadow. Joo. Mun mielestä ei saanut koukuilla. Garminin Jani ottaa puhelun kilpakumppanilleen, joka makaa sairaalassa hauen hampaan aiheuttaman tulehduksen vuoksi. No niin, morjesta. Moro. Miten meillä menee? No meillä menee ihan hyvin. Mikäs on sun vointi? Ootko hengissä vielä? Hengissä ollaan. Käsikin on tallella vielä. Joo, mä kun menin aamulla sinne, kun mä sulle soitin, kun mä menin sinne aluesairaalaan, niin ne kerkes laittaa mulle tipa ja lääkäri tuli katsomaan, että jaa, että hänpäs soittaa tonne töölöönkin. Plastikkakirurgille, mikä on tilanne. No ei mitään, suuri on tos metri 5 senttinen 7,8 ja sit toinen oli oikein komea leveäselkäinen, tosi hyvän mallinen kala. Siis tyhjä vatsainen, mut muuten skrodikala, niin 98 senttiä 7,5. Joo, mä sain Gatorilta yhden mustan kumin, niin sillä tuli se isoin, niin loput on tullut boosterjärkillä. Sellainen aika lähelle sitä likasärkeä, aika lähelle. Vähän niinku Saksa ja likasärjen välimuoto. Okay. Niin sillä mä oon vetänyt kaikki muut. Elikkä täällä ollaan
sairaalassa antibiootti tipalla. Tuli joku infektio pienestä hauen puremasta. Tämä tapahtui tiistaina ja vaikka desinfioin, laitan haavateipin, niin silti. Olkaa tarkkoina. Ja sitten siirrytään 5 kilometriä Garminin sijainnesta länteen, jossa tummat pilvet hyökyvät päälle. Häntäpäässä oleva Abu vaihtaa paikkaa, koska Gator on samalla alueella ja ukkonenkin vähän arveluttaa. Joo, ollaan liikkeellä taas. Sieltä aikamoiset pilvet tulos, nousee tommonen ukkonen tuolta mereltä. Ja ei nyt sitä yritetä pakoon, sitä nyt ei pääse pakoon, mutta mennään pienempään paikkaan. Et siinä vaiheessa kun se iskee päälle, niin meillä on helppo telakoida vene. Niin kuin vanha sanonta, että sateella syö, niin ei mun mielestä pidä kyllä paikkaansa, mutta matalapaineella kyllä syö yleensä. Et se on hyvä. Hyvä, ja täällä merellähän matalapaine nostaa vettä. Että se niinku sitä kautta vielä tehostuu se matalapaineen vaikutus. Mutta sitten kun mennään ukkosen puolelle, niin mulla ei ole kyllä kovin hyviä kokemuksia siitä, että ukkosella tulisi kalaa. Meidän kannaltahan se on hyvä, jos ei niinku ukkonen tule tuohon sotkemaan hommaa, kun ollaan pikkasen niinku alta vastaajina tässä ja tarvitaan upgradeaamista, niin kaikki minuutit on niinku tarpeeseen. I think any change can be good now. And like when the pressure changes, it can activate the pike. So now we're staying in, this area for at least a couple hours, wait for the thunder, see what happens. Because here's big fish here, but they're not active. Memories filling up my mind and I can't seem to push him back. These times ingrained my mind and I just can let it go. I'm gonna lose the way to the things that really matter. It's only one hook now, so yeah, I'll leave it. Gator ronkkii aktiiviset kalat vesikasvien seasta. Siiman päässä on viehe, joka on varustettu offset ruohosuojakoukulla. It's not big, but it's a fish. Are you with me? Yeah. Come on. Wait. Yes. Oh, we have the Honor hook. Wow. Yeah. Sneaky. It's a lot of grass here and it's hard to fish here all the time, so it's good to have these so you don't get stuck in the weed. Almost on top. Yeah, you can hide the hook in the bait. Yeah. This is a 80 fish. Yeah. 90. Yeah. Perfect. Yes. That's a 90. 90 fish. Bra. Ota nyt se kala ylös. Tälli. Nyt paukahti kovaa. Nyt oli kyllä sellainen niitti, että en ole näiden muutaman päivän aikana tuntenut ihan tollasta vielä, vaikka muutama ihan ok kala ollaan kyllä löydetty, mutta nyt kävi kyllä riuhtaseen niin eri tavalla. Nyt metrikala toisi Abulle paljon pisteitä sekä päivän kisassa, Big Fivessa, että mahdollisesti myöskin päivän suurinta kalaa tavoitellessa. Garminilla on pohjalla 105. Käydä maistaa. Täällä päin vai? Joo. Nyt on Antti! Joo. Come on! Kävi kerran tälläs. Paikkoheitto. Siellä oli. Jatka kalastamista vaan. Kyllä mä hoidan tää. Oi, mulla oli täällä. Täällä on kala. Siinä. 88. MacPike. Sarve värissä. Kala! Parannus. Tämän kalan täytyy olla jo yli metrin, muuten Rapalalla on aika käymässä vähiin. Nyt tarvitaan suurhaukia. Yes! Tuli upgradeausta. Hyvä parannus siihen kohtaan. 81. Ihan ok upgradeaus. Ei tää riitä, mutta hyvä alku tähän näin. Niin tästä on hyvä jatkaa. Siinä on kyllä tehty paljon kalaa. Paljon tuommoista 80, jopa 90 kalaa. Mä luulen tämän päivän tulostason olevan oikein kova. Semmoista
4,4, 4,50. Voi olla kovempaa. Voi olla jopa vielä kovempaa. Tää on monen tiimin kotivesiä. Juuri näin, kyllä. Että mä varmaan luulen, että me ollaan ainoat, jotka on jokseenkin täysin vieraita täällä. Muut tuntee nämä vedet kyllä todella hyvin. Nyt on hyvä kala. Ota Havi. Ota. On hyvä. Todella hyvä. Hyvä kala. Se on ottanut poikittain. Se on tullut sivusta. Kyllä. Se on justiin oikea malli. On. Ei vielä halua tulla. Ei halua. Ja eikä vieläkään. Ei halua vieläkään. Vapaa alas, ettei mene tonne potkuriin. Se on sivuttain kiinni. Yes! Yes! Vielä papers. Sori. Vielä kaksi hyvää kalaa. Saat vielä kestää sitä tänään. Puolitoista tuntia jäljellä. Todella nättiä vapaatyöskentelyä Janilta. Kalastuksen huippu-urheilua parhaimmillaan. Kala pysyi kun pysyikin kiinni. Se on hyvin lähellä metriä toi kala. Pääsi kyllä vetää pahasti, kun se oli niinku sivusuunnasta tuli veto. Hyvä taputtelu. Mitä se tarkoittaa näin niinku vaasalaisittain? Niin mitä se tarkoittaa? Siis toi hyvä taistelu. Joo, oli. Taputtelit hyvän kalan, niin sanotusti. Kyllä. Niin. Sitä se tarkoittaa. Meillä on välillä vähän kielimuurita Antti Heinosen kanssa, kun se on stadista ja mä oon Vaasasta. Ei sitä saa kyllä. Ei 99 se on. 99 senttiä. 99 senttiä. Tätä me tarvittiin. Kyllä. Tätä me tarvittiin. Vielä 2. Kyllä. MacPike sarve värillä. Leveä kuin mikä tää selkä. Komea kala. On todella hieno kala. Joo, kyllähän siinä kalaa oli, mutta pieni parannus sentteihin ja ihan toi paras kärki, missä oli selkeästi eniten kalaa, niin heitetään siihen vielä muutama heitto ennen kuin siirretään viimeiseen paikkaan. Et otetaan se vähän ulompaa, siinä saattaisi olla mahis pikkasen parempaa kalaa, siinä oli sen verran ravintoa ja siinä ulompana on pikkasen kasvustoa. Tämä kisan loppu on ahdistavaa. Meillä on alta tuntia aikaa. Olisi paljon hyviä paikkoja käytävässä, kaikki näyttää hyviltä ja hirveä ahdistus saada muutama parannuskala tuohon korttiin, kun tietää, että on niinku ihan hyvä tulos, mutta sit se on niin lähellä. Oikeastaan tää on... Otassani kivet, niin mä lähden tänne oikein. Että oikeastaan tämähän tässä kisahommassa kaikista jännittävin tilanne ja oikeastaan tämä homman suola on. Tämä homman suola on sit, jos tässä onnistuu ja voittaa tällaisesta tilanteesta. Otettiin vielä yksi aika iso siirtymä tossa, että meillä oli tuolla paikka, missä oli aluksi aika hyvin tapahtumia ja saatiinkin siitä ihan korttikaloja ja muuta, mutta sitten siitä tuli vähän se ukkosrintama päälle, tuuli kuoli ja tuntui, että se koko paikka kuoli siinä aika lailla, että ei me sitten saatu enää siitä tapahtumia. Ajettiin sitten tänne ja tämmöiseen yhteen ihan tarkkaan spessuspottiin, mistä on isoja kaloja tähän aikaan nimenomaan tullut vuodesta. No joo, meillä on 45 minuuttia aikaa kisaa. Otetaan pieni riski, meillä on ihan ok tuloskortti, mutta nyt me lähdetään painaa tuossa vielä tommonen 10 minuutin siirtymä. Sitten meillä on puolisen tuntia aikaa heittää siinä. Me toivotaan sitä yhtä oikein hyvää niittiä vielä, niin me saadaan se kortti täydennetty hyvillä kaloilla. Hyvä kala, onko? On. Todella hyvä kala. Jaani, poikaseni, puppesa pidät itsesi nipussa. Nyt on kiire. Joo, mä tulen. Ihkome. Hyvät pääpuristukset. Nyt on jo metrin kala. Anna mennä! Yes! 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 Kädet tärisee. Meillä on kyllä niin hyvä kortti, että... Me ollaan parhaamme tehty. Me ollaan kyllä siis kaikkemme annettu. Nätti kuin vaan. Lihava. Todella painava kala. Kyllä se voi olla muuten. Ei se kyllä. Se on 95. Kato, on. 96. 96. Anna pusu. Come on. En. MacPike sarve. Jälleen. Garminin Jani Karonen tekee vielä viimeisen siirron lainaveneellään ja palaa aamupäivän paikkaan. Oi, nyt on hyvä kala.
Nyt on hyvä kala. On. Garmin on tukevasti 3. päivän piikkipaikalla. Tilanne on äärimmäisen jännä. Kala ei näytä ylimetriseltä, mutta sillä voidaan kiilata Big Five-kisan kakkospaikalle ohi Gatorin, mikäli se ylittää 86 senttimetriä. Ja se tarkoittaisi Garminille koko kisan kärkipaikkaa. Yes. Ja näin Garmin vahvistaa paikkaansa keulilla. Pike Masters-mestaruutta voivat enää uhata CVC ja Abu. Yes. Abulta on kuitenkin aika loppunut, eivätkä pysty enää parantamaan tulosta. Yksi raskaimpia asioita, mitä mä oon tehnyt, mutta taatusti yksi hauskimpia asioita, mitä mä oon tehnyt elämässäni. Mutta viime vuoden mestari CVC iskee viime hetkillä. On iso. Yli metri. Korjaus edellis. Nyt on metrin kala. Pistä se haavi nyt pitkäksi sitten. Rakkaat kalastusurheilun ystävät, voittajajoukkue on selvillä. Team CVC olisi tällä kalalla voittanut koko kilpailun. Kisan tärkein kala oli jo lähes haavissa. Viime vuoden Pike Mastersin ja Pike Masters Haukiliigan voittajajoukkue on kukistettu. Oi. Hei, tää saattaa olla parannuskala. Toisella puolella Porvoota Garminin Jani on täysin tietämätön voitostaan ja vielä viimeisillä minuuteilla nostelee hulluna kalaa veneeseen. Garmin on vuoden 2020 voittaja. Todellinen taistelu joukkueelta, jonka toinen tiimin jäsen Tomi Tikkanen on sairaalassa ja joka joutui kalastamaan tuotantotiimin varaveneellä ja lainatuilla kalastusvälineillä koko viimeisen päivän. Olis 82. Annetaan Janin vielä taputella tämä kala ylös ja käydään sitten läpi tulokset Porvoon ja koko kilpailun osalta. Kohta. Piirit. Kerkeis mä vielä. 3 minuuttia. Garmin voittaa siis 3. päivän 467 sentillä ja saa myös päivän suurimman kalan, jolla kuittaa tärkeän lisäpisteen. Abu ja CVC taistelivat viimeiseen minuuttiin asti aivan kintereillä ja olisivat saavuttaneet Pike Masters 2020 mestaruuden yhdellä reilun metrin mittaisella kalalla. Pike Mastersin Big Five lopputilanne näyttää tältä. Taulukkoon on koottu 3 kisapäivän 5 suurinta haukea jokaiselta joukkueelta. Parhaimman tuloksen teki tänä vuonna Abu, joka sai myös kilpailun suurimman 109 senttimetrisen kalan Espoo-päivän aikana. Lopullinen kokonaiskilpailun pistetilanne näyttää tältä. Garmin voitti 20 pisteellä. Heidän tasavarma suorittamisensa päivästä toiseen tuotti hyvät pisteet jokaisena kisapäivänä. Ensimmäiset 2 päivää Garmin kalasti lähes pelkästään ulkosaariston reunojen kivikkorantoja, joissa hauen keskikoko on yleensä suurempi kuin Sisälahdissa. Finaalissa Garmin otti riskin ja panosti koko päivän 2 ennalta suunniteltuun paikkaan, joissa oli ison kalan mahdollisuus. Syönnin odotteleminen näissä paikoissa kannatti ja pisteitä ropisi finaalipäivän voitosta ja suurimmasta kalasta. Abun strategiana oli alun perin panostaa pelkästään isojen kalojen paikkoihin, tässä tapauksessa lahtien keskiosiin. Abun olisi kannattanut Espoon osakilpailussa täyttää tuloskortti ensin pienemmillä kaloilla ja ryhtyä vasta sen jälkeen yrittämään isoja yksilöitä. Tällä strategialla Abu olisi ollut Pike Masters-voittaja. CVC suoritti koko kisan tasaisella menestyksellä. Ainoastaan iso kala jäi puuttumaan ja sen saaminen oli hyvin lähellä kisan viimeisillä minuuteilla.
Käydään vielä kerran Tuusulassa Ruodon myymälässä, jossa Joonas esittelee vieheet, joilla Garmin taisteli itselleen Pike Masters-mestaruuden. Viime Pike Masters-kaudella voitto tuli Busterijärkillä, silloin tällaisella vanhalla punamustalla värillä CVC-tiimille. Me tehtiin siitä silloin erikoiserä, jossa oli Ruoto Pike Masters-teksti. Tänä vuonna voitto tuli taas Busterijärkillä, mutta tällä kertaa Garminin tiimille. Onnittelut heille siitä. Värinä toimi vanha Porvoon urheilukalastajien erikoisväri muutaman vuoden takaa, josta me ollaan nyt tehty noin 500 järki erä. Eli sitä on saatavilla venemessuilta, meidän verkkokaupasta ja totta kai myös täältä myymälästä. Toinen ratkaiseva viehe Garmin tiimillä oli tämä Gaitorin uutuusväri Black Birch, eli tämmönen musta ahvenväri. Tämän sekä kaikki muutkin Pike Mastersin vieheet löydät meidän myymälästä sekä myös nettikaupasta osoitteesta ruoto.fi/Pike Masters. Kiitos ja näkemiin. Pike Masters 2020. Jakso 6 loppu. Kyllä, se oli siinä. Tietenkin toivon, että riittää. Mutta. Kaikki 6 joukkuetta on pirun taitavia kovia kalamiehiä ja on ollut hyvä päivä tänään. Isokin kala on ollut aktiivinen. Jaa, tässä joutuu kyllä nyt aika pahasti jännittämään. En tiedä, siis mulla on hyvät saumat voittoa, sanotaan näin. Mä tein ihan hyvän tuloksen ja toivottavasti oli myös päivän suurin kala, se 1,5 metriä. En tosiaan tiedä yhtään. No, mutta tosi hauskaa oli. Hienot kelit ja kalaa tuli jokaisena päivänä hyvin. Harmi, että isot kalat aktivoitu vasta tänään. Pelkäänpä pahoin, että tällä tuloksella niin ei kovin hääviä tulosta synny. Mut hei, katsotaan venemessuilla sitten, että mihin se riitti. Mutta ei mitään. Me pakataan kamat ja lähdetään sytkyttelemään kohti Hamarin satamaa ja siellä on jotkut bileet kai. Joo. Pike Masters. Mennään juhliin. Finalisteille. Hyvä. Lähdetään juhliin. Kyllä se silti, hei Tero. En mä voi pettynyt olla, vaikka ei ihan mennytkään nappiin, niin oli siellä paljon hyviäkin onnistumisen hetkiä. Viimeiseen kalaan tulee tällainen sotku. Oi. OMG. Nyt alkaa olla aivan loppu. Kyllä tää on kova rypistys 3 päivää. 3 päivää kisailla täällä 10 tuntia päivässä. Stressata tästä kalan tulosta. Ajellaan rantaa päin. Ruotsalaistyylinen halaus. Kiitos Ville. Kiitos Jussi. Yes. Oi. Joo. Vähän jäi mietittää. Meillä jäi 2 hyvää kalaa jäi tai mä tiputin tai lekseni mukaan mä en osaa vaan kalastaa, niin ehkä se on oikeassa. Mut nähdään venemessuilla finaalissa. Moro! Mastersin perinteenä on ollut se, että joukkueet antaa toisille lahjoja ja Daiva on halunnut näköjään antaa meille pyyhkeitä ainakin. Katsotaanpa, mistä syystä niitä pyyhkeitä meille tulee. Mun mielestä meillä tarvii antaa pyyhkeitä. Me on aika hyvin hoidettu homma. Oltu kilttiä niitä vastaan. Mutta Daiva on hieno tiimi. Daiva on hieno tiimi ja siellä on Hutri, Juhani ja VMB. Katsotaan. Kyllähän me vähän ollaan kiusattu, varsinkin VMB:tä. Semisti ehkä ollaan tässä muutaman päivän varren. Pistetään jännityksellä, että mitä löytyy pyyhkeiden sisältä. Ja mikä tää pyyhe on? Onko siinä jotain ideaa? Oi, täältä löytyy Natusan Baby Oil First Touch. Se on varmaan sulle, kun sä oot sellainen nuorempi kaveri. Mä otan tää. Joo. Mulla on se mukulla kotona, niin tää tulee käyttöön. Ja tää on ihan kuin sun tänään käyttämä uisti. Kyllä. Joo. Mä sanoisin, että tässä näkyy se Daivan laatu. Hyvin paistaa läpi. Näin on. Ja pojat näköjään muisti meitä myös jäätelöllä. Sitä tämmöisellä helteellä. Helteellä, niin tää maistuu. Ja lopuksi sitten saatiin näköjään vielä champagnepullon korkki. Kyllä. Ja tää voisi niinku poksauttaa nyt.
Kiitos ja näkemiin. Ja sitten vielä näihin kuviin ja tunnelmiin.